Hei, tässä on lyhyt esittely Excel-ratkaisustani, jossa käsittelen PaperDataa. Ensimmäisellä välilehdellä näkyy alkuperäinen taulukko. Siinä on 4 särkettä: opiskelijanumero, etunimi, sukunimi ja suoritetut opintopisteet. Toisella välilehdellä on kooste kaikki opiskelijat. Opiskelijanumero, etunimi ja sukunimi oli kopioitu. Suoritetut pisteet kaava on VLOOKUP ja ne otettu suoraan PaperDatasta, eli ne voi automaattisesti päivittää. Kolmannella välilehdellä meillä on kokonaistilanne. Ensimmäisellä taulukossa näkyy paljonko opiskelijoita, kuinka paljon opintopistettä sai. Tässä oli käytetty count if kaava ja myös me voidaan vaihtaa arvot. Noin. Ja tässä on taulukon kaava. Ja viimeisellä taulukossa meillä on valmistuneet opiskelijat, eli opiskelijan numerosarkea ja suoritetut opintopisteet, ja se päivittää automaattisesti. Tässä oli käytetty suuri kaava, joka oli tehty ChatGPT:n avulla. Kiitos katsotamisesta. Moikka!